Niin se Kristiinan kaupunki jäi nyt sitten taakse. Tervetuloa Sailing Aventuran pariin. Noniin. Eikö se kokkolalainen purjehtiminen on kivien väistämistä? Jee ja töttörö. Vielä voi alusupota ennen kuin päästään Orisatamaan. Tässä jaksossa matkamme jatkuu Kristiinan kaupungista Vaasaan ja sieltä päätepysäkkiimme Kokkolaan. Myrskytuulet ovat väistäneet ja meillä on parin päivän aikaikkuna ennen seuraavaa myrskyä. Niin se Kristiinan kaupunki jäi nyt sitten taakse. Tässä väylällä ollaan etelään päin vielä. Tai ei ihan eteläänkään, mutta sinne suuntaan kierretään täältä Syvänväylän kautta. En tiedä missä kaupungissa on eniten noita propelleja, mutta täällä niitä ainakin on. Edellispäivän tuulista on vielä pientä maininkia jäljellä. Tässä kohtaa muistaakseni vielä vähän tuuli. Eli jos ei aikataulua olisi, niin olisi ihan mukava lillua vasta tuuleenkin purjeilla. Järvellä purjehtimiseen tottuneena en osaa hahmottaa tätä tilaa, mikä nyt on ympärillä. Tarkoitan tällä luonnollisesti sitä, että luovit ovat tästä eteenpäin vähän pitempiä. Miehistön viihdyttäessä itseään on hyvä kiittää tässä kohtaa teitä. Uuden veneemme myötä tilaajia on tullut yli 400 ja YouTuben kumppanuusohjelman rajoja on jo kovastikin rikottu. Joten kiitos tilauksesta ja katselusta. Jos et ole vielä tilaaja, se on ilmainen tapa tukea ja näyttää, että sinua kiinnostaa sisältö. Tarkoittaa käytännössä sitä, että sinulle ehdotetaan enemmän meidän sisältöä katseltavaksi ja näet myös uusimmat videot ensimmäisten joukossa. No niin, matkapäivä 3.2 ja Kristiinan kaupungista lähettiin 5 tuntia. Sitten 4 tuntia vielä matkaa jäljellä, niin päästään vähän lähemmäs Vaasaa. Alkumatkasta oli yllättävänkin paljon autoa. Näyttää sen mukaan, niin kuin ennuste sanoi. Mutta pentolla poksutellaan. Rupee matka hämöttelemään loppua. Alunperinhän tämä piti kestää vaan 3 viikkoa, mutta niinhän siinä nyt on käynyt, että 32 päivää on menossa. Ja Kokkola on vielä pari tällaista pitempää purjehdusta kautta moottorointia, niin ollaan perinne. Rupee aikataulut paukkumaan, kesälomat loppumaan ja tapahtumat hukkaamaan päälle. Nyt ollaan päästy tähän
Vaasan edustalle tai Vaasan eteläpuolelle. Ja mietittiin, että oltaisiin yhteen saarikohteeseen menty yöksi. Ja se oli vähän kysymysmerkki, että päästäänkö sinne. Siellä oli 5 poijupaikkaa ja satamakirjan mukaan 2 metrin syväys maksimi. Ja meillähän nyt oletettavasti se 2,1 on. Ja mutta taas sitten Navionics näytti ja se kartta tai satamakirjakin näytti, että siinä laiturin päässä olisi 3 käyrää siihen, eli oltaisiin siihen mahdollisesti päästy, mutta koskaan tiedä ketä siellä on jo, niin päivitetäänpä Määränpää Raippaluodon sillaksi, eli mennään pari tuntia pitempään, niin päästään sitten pikkasen edemmäs, eli menee varmaan 60 mailia tänään rikki, kun edetään. Ja nythän on merenkäynti ja tuuli on tyyntynyt, niin mikäs tässä nyt sitten moottoroidessa 2000 kierroksella vähän vajaa, niin mennään 6,2 solmua. Mikäs tässä kutkutellessa Volvo Pentakaan näytä savuttamisen merkkejä, niin mennään kunnes toisin käy. Auringonpaistetta ja tuuletonta tilaa, niin emäntäkin sai sortsit jalkaan. Ja minä sain keppiviidakon. Kalle, eli meidän kumivene, varjostaa tuossa sen verran, että vielä ei tarkene takkia päältä ottaa. Se meidän ensimmäinen vaihtoehto, ilmeisesti Perkö nimeltään. Ei näyttänyt kiikareilla ainakaan olevan siellä ketään. Siinä olisi varmaan ihan ilmaa. Sieltä kyllä äkkiä tää pojujakaan näy. Jatketaanpa matkaa. Päivän loppuvastustaja. Kukaan ei voi väittää, etteikö sillanalitukset olisi aina oma jännitysmomenttinsa, vaikka kuinka olisi ennakkotietoja katsottu ja tiedossa oma mastonko. Kun välimatkaa maston huipusta sillan rakenteisiin yrittää veneen kannelta arvioida, niin aina silmä hämää. Onneksi tällä kertaa vältyimme kiljusmaiselta hetken. Monesti on keskusteluja karavaanarielämän ja veneilyn eroista ja yhtäläisyyksistä. Muuttujia ainakin veneilyssä on aika paljon enemmän kuin autolla menee. En sano, etteikö matkailuautoelämässäkin olisi omat haasteensa,
Veneilyssä niitä ainakin on. Itse olen pitkässä juoksussa ajatellut asian niin, että veneellä pääsen kohteisiin, joihin kaikki eivät pääse. Ja vesi itsessään elementtinä on minua aina kiinnostanut. Yksi isoista odotuksista on päästä pois valosaasteesta niin, että taivaan kanta ja linnunrata ja tähdet avautuvat ihan eri mallia. Otetaan se ensimmäinen poiju siitä, mikä näkyy jo. P30 minuuttia lukee siinä. Niin, on siinä septikin. Ja jos otetaan se poiju vaan siitä. Ensimmäinen. Niin. Vai mennäänkö tohon laitaan? Mitä me nyt tehdään? No, sitä on hyvä sitten katsoa sitä kuitenkin kiinnitetty tuossa sentin päässä laitettu. Mennäänkö tohon kylkeen? Ei voi varata. Häh? Ei voi varata. No niin, otetaan poiju sitten siitä ja mietitään, jos tarvitaan. Mikä? Mikä se ensimmäinen poiju on? No mikähän se siinä on? Varmaan se mikä siinä nyt on. Vai tämä näin ensimmäinen? No voidaan me ottaa se sieltä laidastakin. Häh? Kiinni. Itse olin tässä kohtaa aivan naatti. 13 tunnin ja 74 mailin ajelu näkyi. Onneksi ei ole luvattu kovinkaan isoja tuulia. Kävimme hakemassa kevyttä iltapalaa sillan kupeessa olevasta ravintolasta ja painuimme yöpuulle. No niin, näin sitä vaan mennään. Kotia kohti. Tänään puksutellaan päivä 3.3 kunniaksi Kokkola.
niin. Ollaan päästy niin sanotusti merelle. Seuraava actioni on ajella 5 tuntia suoraan. Taikaluukusta löytyi brunssieväät, niin nautiskellaanpa niistä. Palle on tänään ohjailu ihan hyvin, pysyy suurin piirtein kurssissa. Eilen oli sellaista vaihtelua +/- 5 astetta, niin ei siihen oikein uskaltanut luottaa. Siinä ilmeisesti nuo sähköliitokset tuolta boksin puolelta ja tuosta liittimen puolelta, niin pitää tarkistaa, se pätkii jostain syystä yhteyttä. No, ei kosketa siihen, niin se toimii. 1800 kierroksella mennään ja 5,8 solmua riippuen aalloista. Mutta tänään on aika paljon mukavampi keli tässä heti aamutuimaa aloitellessakin kuin eilen. Ja tänään pitäisi myös olla pari tuntia lyhkäisempi päivä. Eilenhän vedettiin nyt sitten Kristiinan kaupungista tuohon Vaasaan Raippaluodon sillalle. Se oli sellainen 13 tuntia ja 74 mailia. Ja moottorilla toki tultiin koko matka. Vastasta tulta ja aaltoa ja sitten lopputuuli ja kaikenlaista semmoista. Tänäänkin periaatteellisesti pystyttäisiin tähän suuntaan purjehtimaan, mutta ei ole kuin pari metriä tuulta, niin eipä siinä oikein matka etene. Sen verran ei ole uskallusta eikä tietysti tuulen suuntakaan salli, että tuo meidän spinaakkeri, mikä tuolla on, muistaakseni olikohan se nyt 110 vai 115 neliöinen sukassa, niin ei löydy vielä kanttia sitä kokeilla. Mutta ehkä joskus. Ja toki niin kuin sanoin, niin tuulen suuntahan ei spinaakkeria nyt sallikaan. Kiinnostelis kyllä kovasti kenaakkeri sen, että olisi vähän helpompi laittaa. Tai miksei jatkossa nyt sitten joku Code Peak. Niin pääsisi tällaisessa kevyessä videessäkin sitten ees jonnekin ja suurin piirtein oikeeseen suuntaan. Mutta näin se vaan se matka jatkuu. Ei ole yhtään tiukkoja väyliä. Tää on melkein kuin Sumiaisiin, jos mennään. Onneksi täällä on sentään linjataulut, niin voi tähystellä sinne. Sitten vaan toivoo, että ei kuulu sellaista. Minun huumori ei meidän porukassa aina ihan uppoa, mutta toivottavasti ei uppoa Bon Vivantkaan.
väistämistä. Totuttelua kiven läheisyyteen. Jotain vakavampaakin. Oikein. Jee, ja töttörö. Vielä voi alusupota ennen kuin päästään kotisatamaan, mutta aika selvillä vesillä ollaan. Toukokuun alkupuolella, kun veneen kaupat olivat suurin piirtein kasassa, varasin tulevalle veneellemme paikkaa Kokkolan kaupungilta Suntinsuun satamasta. Tämä oli minullekin ensimmäinen kerta, kun vierailen Suntinsuun satamassa. Tässä on nyt varmaan 2 ensimmäistä poijua jo nää. Nopeasti vaihdettua puoltakin, jos tarvii. Herätimme ilmeistä mielenkiintoa rannalla olijoissa. No. Otetaan siitä se ensimmäinen ja mennään sen vasemman. Tämä ensimmäinen. 14, 13, 12, 11. Eli se on se, missä roikkuu jotain, niin sen vasemmalla puolella. Ehkä. Vähän myöhemmin opin, että tämän kokoiset purjealukset yleensä jää Mustakarille tai Elpaan. Aika törkeen lähellä. Poiju.
venepaikka niin kuin olin ajatellut. Niin varmaan Kokkolan kaupunki oli ajatellut vähän eri tavalla, mutta mietitään mitenkä homma etenee. Se olisi numero 33 tai 34. Taitaa olla 34. Viimeinen aamu veneellä tätä siirtopurjehdusta. Eli vene on nyt Kokkolassa. Mutta ihan ei eilinen mennyt myöskään niin kuin Römsöissä, niin kuin harvemmin meillä menee. Eli varattu venepaikka Kokkolan kaupungista Suntinsuun satamasta, niin eihän se nyt ihan täsmännyt. Yritin varmistella kaupungin virkamieheltä, jolta vuokrasin paikkaa, että pojut on varmasti riittävän kaukana ja paikka sopii veneelle. No siellähän ei ollut kuin yksi keulakiinnityspiste ja pojut tuli tuohon heti knaapin kohdalle, kun ne sai paikalle, eli ei yhtään kireelle, eli lievää tai etelänpuoleisia tuulia, jonkunlaisia, niin meillä olisi ollut keulalaiturissa ja näin edespäin. Ei nyt ollut ihan optimaalinen paikka. Katsotaan, mitenkä tämä saaka tästä jatkuu, että saadaanko keskusteltua kaupungin kanssa, että saisiko rahoja takaisin vai mikä on nyt sitten politiikka. Ihan siellä kaupungin nettisivuilla venepaikkaa varatessa lukee, että vuokraaja itse varmistaa, että vene sopii, mutta näillä tiedoilla, mitä minä olen saanut, niin onhan se sopinut, mutta totuus on sitten karua kummempaa. Katsotaan nyt sitten, että saadaanko hyvitystä. 450 € oli venepaikka täällä Kokkolassa, eli Kokkolan kaupunki on nostanut aika roimasti noita satamamaksuja tässä tälle vuodelle, mutta ei siitä sen enempää. Mutta soitin siitä sitten eilen Kokkolan purjehtien joiden kommandorille. Nimeähän en tietenkään muista, mutta joka tapauksessa ja täältä löytyi Kokkolan purjehtijoiden tukikohdasta niin yksi peräpojupaikka, mikä meille sitten mahdollisesti sopi. Ja sovittiin, että ajetaan illalla mehet tähän ja kokeillaan, että mitenkä homma toimii. Ja tässähän sitä nyt on kelluttu. Ja pohjoistuulilta suojaa pikkasen tommonen niemenkärki tossa, että ei nyt ihan suoraan pääse tähän, mutta elikkä nythän on luvattu niitä myrskytuulia tossa ensi yöksi. Ja näin, niin mitenkä tässä pärjäillään. Ja meidän luonnollisesti pitäisi lähteä nyt sitten käymään ainakin kotona parin päivän visiitti nyt vähintään. Joo, emäntä mulkaisee tuolta kameran takaa sen takia, että saattaa olla parin viikon visiitti. Mutta katsotaan, miten hommat sujuu, että mitenkä tässä seuraavan kerran päästään käymään. Mutta joo, Aventura, tai siis anteeksi, Bon Vivant on nyt tässä Kokkolan purjehtijoiden laiturissa hyvällä paikalla. Kiitos vaan Kokkolan purjehtijoiden väki, että päästiin tähän ja vielä kun saadaan jäsenhakemus hyväksyttyä ja virallisesti tämä asia sovittua, niin jes, vielä kaneettina tähän, että minähän olen melkein niin kuin vannonut, että minä en mihinkään purjeseuraan liity. Riippuen näistä kaikista mahdollisista perinteisistä menoista, mitä purjehdusseuroissa on, ja jonkunlaista työtaakkaakin siitä sitten jossain määrin tulee niin mutta tässä sitä nyt taas ollaan vannomatta paras ja purjehdusseuraan liittymässä ollaan. Mutta sain vakuutukset siitä, että Kokkolan purjehtijat ei ole työleiri ja niin edespäin, mutta katsellaan kuinka asiat kehittyy siltäkin saralta. Tässä sitä viimeisiä
aamukahveja tässä hörpitään. Näin vain on perheen voimin selätetty 650 mailin veneen siirto ja tästä on hyvä jatkaa uusiin seikkailuihin. Valmistautuminen ullamyrskyä varten piti kuitenkin hoitaa ennen veneen jättöä laituriin. Muutaman kuukauden taistelun jälkeen Kokkolan kaupunkikin saatiin myöntymään siihen, että sain venepaikan maksun takaisin. Kiitos kaikille katselusta ja tilauksesta ja Aarolle kyydistä kotiin.